Moi, Angry Finnish Guy tässä ja nyt te pelataan yli Overwatchia, en mä kekkaan enää mitään. Kaikki vitsit on käytetty ja tää loppu tähän. Ah, ihana lagispaikki lisää. Ja tästä ei tuu kukaan! Ai juma, mikä paska! Mitä sinä tää? Mitä vittu? Ei, nyt se tietää, että mä oon täällä. Ai! Kun mun idea oli, ei mä olin niin näkyvillä. Ah, siitä vaan. Miten minä en osu häneen? No niin, kuolithan typerä paska! Uisis up! Tykkätkö mun jäästä? Senkin paska kopio huoraa! Painu helvetti täältä ahtoa, tuntuu niin ihana cold snap. Oi, oi, mä sain jotain, mutta sitten se vietiin mut. Se kaikki viedään mut heti pois. Antakaa mun nauttia mun voitosta. Okei, mä käytin mun ultin yhteen ukkoon, mutta mieluummin käytät ultin yhteen ukkoon, että saat sen alas, kuin että sä et käytä ultis koskaan. Paitsi sitten, jos sä käyttäisit ulti ja saat silleen niinku 4 ukkoa alas ja te voitatte, niin ei, ei. Ai, ai, ai. Mä oon turvas täällä. Kana! Fucking ovea siinä vieressä, vittu. 5 killstreak. Juma, mikä kakka. Tohon on hyvä jättää ansa. Perse tää. Jää, perse ei toimi. Toimiko nyt? Sekin typerä ninja. Anna, ui, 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 sori, sori. Mä en oo pahoillani. Mä niin nautin tästä. Hei, moi sinä senkin valehtelija huora. Minä olen... Ui vittu, well played, typerä. Ei, nyt se on se parantaa. Vittu, mä kuulostin naiseltä. Noniin. Miehekkäämpiä huutoja. Mies. Minä olen vittu paska. Kenzi, moi! Mä oon sun lempiystävä! Apua, apua, apua! Mä oon jumis! Hei, moi sinä! Haluatko sä leikkiä kanssani? Älä vittu, homo! Älä poikaa mua! No niin, rauhoitutaanpas. Mä oon vaan niin iloinen. Nyt menee jotenkin. Mä oon vähän väsynyt. Oi, oi! Sinä homo! Homo! Homo pitää kuolla! Homo pitää kuolla! Homo! Ei! Homo ei kuollu! Homo ei vittu kuollu! Tää on tää Genji, mut aina se Genji lähti pakoon. Mistä se heittää nyt saakka, niin törviin hyytätähtiin suoraan mun perseeseen. Mulla on varmaan jäinen perseen reikä. Ei, ette saa! Älkää tehkö tätä! Sinä kuolet! Ai vittu ku toi! Paska! Ei vittu ku mä en osu! Mä en osu ikinä! Moi! Mee pois Genji! Mä jäin jansaan! Mut milloin sit piti loppuu kudit? Ei, jos mä olisin odottanut pysky. Joo, mä tulin ihan pikkasen liian aikasi. Jos pitää alkaa laskea niitä kuteja. Kuole! Kuole! Jee! Typerä Bastion! Bastionilla pitää osata. Oi, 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 ei tälle. Ei, älkää, ei! Voi. Tää mennyt kovin hyvin. Not bad. Oi, mulle, kattokaa, me jäädytin, oi! Antakaa mulle kehuja. Meiltä lähti 4 tyyppiä pois meidän tiimistä. Meillä oli niinkin hyvä. No hei, missä mun kehut? Mä jäädytin 14 sekuntia.